baaroista alkaa olla varmaan tuttua aika monelle. Miten nyt sit pitäisi istua? Mun fysioterapeutilta kun kysyttiin tätä, niin hän vastasi, että paras asento on aina se seuraava. Eli pysyä liikkeessä. Mutta istuessahan voi samalla esimerkiksi venytellä. Hyvän pakaravenytyksen saa aikaan, kun laittaa vaikkapa polven tähän näin ja vähän kädelläkin voi painaa. Kylkiä voi venytellä oikein hyvin. Ja tekee todella hyvää, varsinkin jos istuu päätteen kanssa näin. Sitten täytyy muistaa, että aina voi vähän pitää liikkeessä sitä omaa lantiokin. Ei tarvitse jämähtää paikoilleen. Ja itse asiassa tässä on se mun paras vinkki. Muista pysyä liikkeessä. Ei sun tarvii muistaa välttämättä, että mikä se ohje oli ja pitikö venyttää, miten piti. Pysy liikkeessä, muistat, että veri kiertää, niin silloin sä et jämähdä. Olet sitten istuen tai seisten. Kokeile.